Äiti pisti mulle viestin. Mitä mä vastaan? Helppoa. Häh? Pistä vaan emoji. No niin, ota iisisti. Tervetuloa sun puhelimen sisällä olevaan salaiseen maailmaan. Woohoo! Missä me emojit eletään ja tehdään töitä. Meillä jokaisella on vaan yksi homma, mut sen pitää mennä nappiin joka kerta. Uusi viesti! Valmiina me! Kuka? Mäkö? Mitä se tekee? Mikä toi on? Tää puhelin lagaa. Sony Pictures Animation esittää. Tällaista ei ole koskaan tapahtunut ja nyt sen kalenterissa lukee puhelinhuolto 4. Jos se tyhjentää Alexin puhelimen, ne tuhoaa meidän maailman! Mä en pakene vastuuta. Mä tein virheen, mut mä korjaan sen. Tänä kesänä. Me voidaan vielä korjata tää, jos mennään paikkaan, missä yksikään emoji ei ole koskaan käynyt. Ai pilveen! Mä tiedän oikoteen appien kautta. Mut jos me lähdetään kaupungista, me saadaan botit meidän perään! Kolme parasta ystävää. Mikä tää paikka on? Maailman paras paikka! Candy Crush. Mä en syö karkkia enää ikinä. Yläfemma, älä syö sitä. Älä kuvittelekaan, sä söit sen jo kerran. Yksi eeppinen seikkailu. Harhautetaan botteja. Mä sain idean! Tosta vaan. Ne saattaa tyhjentää puhelimen koska vaan. Pakko arvata tää salasana. Käyttöestetty. Tässä voi kyllä kestää. Ei, mitä? Käyttöestetty. Emoji-elokuva. Tanssitaan! Siis pitääks tässä tanssiakin? Sehän on helppoa. Ai. Tulossa elokuvateattereihin.